Mä näytän intialaiselta, tosi intialaiselta. Mutta jos mun pitää olla täysin rehellinen, mä en koe olevani puoliksi intialainen. Enkä 10%. Enkä oikeastaan yhtään. Ja ei, mä en kiellä mun juuria. Tässä videossa mä kerron, miten naama ja identiteetti voi olla kaksi ihan eri asiaa. Ja mitä mä tajusin vasta aikuisena äitini kotimaassa. Ja jos sä oot ikinä joutunut selittämään muille, kuka sä oikeesti oot, niin tää video on sulle. Mä oon Albin ja mä oon kotoisin Punkaharjulta. Paikasta, jossa on harju, 2 kauppaa, pizzeria sekä tuhansia järvimaisemman postikortteja. Mun äiti on kotoisin Keralasta, Etelä-Intiasta. Mun iskä taas on suomalainen. Eli paperilla mä oon puoliksi ja puoliksi. Mut identiteetti ei toimi niinku paperit. Ja tämän videon loppuun mennessä mä väitän sulle, että koko tää prosenttiajattelu, puoliksi tätä, 1/4 tätä, se on täysin rikki. Millaista on kasvaa savolaisessa pikkukylässä, kun näyttää siltä, että olisi just tullut Mumbaista? Enimmäkseen ihan tavallista. Mä olin sen kylän kundi. Niin kuin kaikki muutkin. Mutta ihmisillä on ja on edelleen ennakkoajatuksia. Mutta yleensä nämä ihmiset ei tuntenut mua tai mun perhettä, koska tuommoisessa pikkukylässä niin kaikki tuntee kaikki. Kysymys, jonka jokainen ruskeaihoinen suomalainen tunnistaa. Mistä sä oot oikeesti kotoisin? Ja sitten kun vastaat siihen, että Punkaharjulta, niin se katse ja se pieni tauko, kun toinen laskee päässään, ettei ole koko totuus tämä. Moni ajattelee, että mä tiedän Intiasta kaiken. Että mä puhun intiaa, että kotona syötiin kurria ja katsottiin Bollywoodia. Mut se ei kyllä pidä paikkaansa. Punkaharjulla mä olin suomalainen, joka erotti joukosta. Mut se todellinen ristiriita ei ollut muitten päässä, vaan se löytyi peilistä. Muistatteko te, mitä mä sanoin ihan alussa? Että en koe olevani edes 10% intialainen. Nyt mä selitän, miksi se ei ole juurien kieltämistä, vaan ihan totta. Mä en osaa äidinkieltäni, eli kirjaimellisesti sitä kieltä, mitä mun äiti puhuu. Malayalamia, eli keralan kieltä. Mä en osaa siitä sanaakaan, paitsi ehkä, että nanni on kiitos, pinne kanaam on heippa. Silleen niin kuin, että goodbye, heippa. Nähdään pian. Mä en oikeastaan osaa intialaista kulttuuria, koska sitä ei opetettu kotona. Sitä ei ollut arjessa eikä juhlissa, mutta sitä oli vähän ruuissa. Äiti saattoi tehdä esimerkiksi jotain intialaista makeista, sai tosi hyvää kurria. Mutta esimerkiksi itsenäisyyspäivää, niin se on 6.12. Eli Suomen itsenäisyyspäivä. Mä en edes tiedä, milloin on Intian itsenäisyyspäivä. Todella pitkään kaikki, mitä mä tiesin Intiasta, tuli koulusta. Mä siis ajattelin, että tää on mun asia ja että mun pitäisi tietää tää, jos joku vaikka kysyisi. Joten mä olin tosi locked in niillä maantiedon tunneilla. Siis ajattele, mä opiskelin mun omaa taustaani samoista kirjoista kuin kaikki muutkin luokan suomalaiset. Ja jos sä oot ikinä tuntenut itsesi huijariksi oman taustas suhteen, että sun pitäisi tietää tai osata jotain, mitä sä et oikeasti osaa, niin et ole todellakaan ainoa. Ja tähän palataan vielä. Muutin siis tänne isolle kirkolle Helsinkiin, kun alkoi yliopisto. Ja jotenkin silloin mä koin tän ihan eri tavalla. Täällä mä näen päivittäin ihmisiä kaikista mahdollisista taustoista. Mutta sitten tapahtui jotain, mitä mä en odottanut. Siis ne, jotka on muuttanut Suomeen aikuisena tai joiden molemmat vanhemmat on ulkomaalaisia. He kantavat kotimaansa identiteettiä ihan niin kuin luonnostaan. Ja he ehkä herkästi olettavat, että mä oon samanlainen. Ja usein he ihmettelevätkin, että miten mä oon näin suomalainen. Punkaharjulla mä olin liian intialainen ollakseni suomalainen. Ja Helsingissä mä oon liian suomalainen ollakseni aidosti intialaistaustainen. Ennakko-oletukset, ne tulee siis molemmista suunnista. Mä mahdun ehkä just kummankin porukan lokeroon, mutta tää yksi asia pistetään lopullisesti mittakaavaan. Ja nyt se tarina, joka opetti mulle enemmän Intiasta kuin mikään muu. Tää siis alkaa sillä, että mun työkaverit nauro taukohuoneessa. Ja hauska juttu, että yhdessä hammashoitolassa, missä mä oon ollut tänä kesänä töissä, niin siellä on eräs hammaslääkäri, joka sattuu olemaan samasta paikkaa Intiaa kuin mun äiti. Sitten mä kerroin taukohuoneessa kaikille, kuinka suuri yhteensattuma tää oikeasti on. Että sitä kieltä, mitä äiti puhuu, sillä on vaan 30 miljoonaa puhujaa. Ja sitten totta kai kaikki nauraa silleen, että 30 miljoonaa se on niinku 6 kertaa Suomi. Mutta jos miettii, että paljon Intiassa on ihmisiä. Vasta kun mä menin aikuisiälle Intiaan, mä aloin oppimaan asioita oikeesti. En oppikirjasta, vaan niinku paikan päältä. Ja ensimmäinen asia, jonka Intia opetti, mä olin ajatellut Intiaa yhdeksi maaksi. Mutta todellisuudessa Etelä-Intia ja Pohjois-Intia on niinku täysin erilaiset paikat. Siellä on eri ruokakulttuuri, aivan eri kielet, eri uskontoja tai uskonlahkoja. Esimerkiksi lehmää ei pidetä niin suuressa arvossa Etelä-Intiassa. Ja tää lista on ihan loputon. Se Intia, josta mä opin koulussa,
ei edes ollut se Intia, mistä mun äiti on kotoisin. Mä kävin viime syksyllä Intia-päivillä Helmin kanssa. Ne siis järjestetään joka vuosi Intian suurlähetystön toimesta meripuistossa, jos muistan oikein. Ja siellä näkee, kuinka laaja intialainen kulttuuri voi olla. Intiassa on yli 1,4 miljardia ihmistä. 30 miljoonaa siitä, se on 2%. Työkaverit nauroi Suomen mittakaavassa, mutta mä puhuin Intian mittakaavassa. Ja tämänkin jutun mä tiesin vasta tälleen niin kuin aikuisena, kun mä itse lähdin tutkimaan tätä Intian kulttuuria, että kuinka laaja se on ja miten pieni se palanen oikeasti on, mistä mun juuret tulee. Se mitä mä tiedän Intiasta on hankittua eikä perittyä. Ja ehkä sen takia se tuntuu vihdoin omalta. Eli se mitä mä sanoin tuossa alussa, että mä en tunne olevani edes 10% intialainen. Se ei ole juurien kieltämistä. Se oli rehellisyyttä. Siitä, että kasvot on äidiltä, identiteetti on punkaharjulta ja suhde Intiaan, se on keskeneräinen. Ja mä rakennan sitä itse aikuisena omilla ehdoilla. Identiteetti ei ole prosenttiluku. Se on mitä sä elät. Ja jos sä oot puoliksi jotain, tai 1/4 tai kokonaan, jotain miltä sä et näytä, niin tää on se, mitä mä olisin itse halunnut kuulla nuorempana. Sä et oo velkaa kenellekään selitystä, prosenttilukua tai kielitaitoa. Sun suhde sun juuriin saa olla keskeneräinen. Mun on, ja sitä saa rakentaa itse omaan tahtiin. Kirjoita kommentteihin, onko susta oletettu jotain pelkästään nimen tai ulkonäön perusteella. Ja etenkin, jos sä oot myös puoliksi jotain. Mua kiinnostaa, miten sä oot ratkaissut tän, tai mihin lopputulokseen sä oot tullut. Ja jos sulla on yksi kaveri, joka joutuu aina vastaamaan kysymykseen, että mistä sä oot oikeasti kotoisin, niin lähetä tää sille. Mut hei, jos tää video resonoi, niin kato myös tää.